tarkastelimme asiaa millä mikroskoopilla tahansa, niin viime kerta meni aika mainiosti. Tämähän on tämä luontoihminen, kun Lepakkoonkin on mittaillut sen piliä. Hän on Pirkka-Pekka Petelius! Joten tohtori tulee jälleen kylään. Minä en olekaan mikä tahansa työterveyslääkäri, vaan taivaan rannan tohtori. Ja miksi silloin noi evät? Se on horoskoopilta kala. Pienestä pitäen olen ollut läheisteni, mutta myös itseni mukaan tyhjyyden tuijotukseen kallellaan. Olen mestari hulahtamaan pääni sisäiseen maailmaan. Näin! Monet läheisestäni kyllä ymmärtävät, että olen tarvinnut sisäistä maailmaa ihan aiheesta. Mitä pidemmälle olen päässyt ja tuonut saavutusta jos toista takan reunalle, sen helpompaa heidän on uskoa, että taivaan rannan maalaus on raakaa työtä. Gonna come down. When are you going to land? I should have stayed on the farm. I should have listened to my old man. You know you can't hold me forever. Mitä? I didn't sign up with you. I'm not a present for your friends to open. This boy is too young to be singing. Kiitos. Tämä on maagista. No se yllätään, annetaan aplodit tohtori, wow!